olemme lomalla Helsingissä. Täällä on hotelli. Minä tahto mennä ravintolaan. Tämä hotelli. Tämä hotelli. Tämä hotelli. Tämä hotelli. Löytö TV, jääkaapi. Täällä on kaapi. Niin. Täällä on avain mulla. Täällä on verhot. Naulat ja ovi on tuo ovi. Voi avata tuonne. Täällä on. Tämä tulee. Täältä. Punainen kortti voi olla päälle. Tämä on peili. Kato. Moi. Täällä peili. Peili on on vessa. Tämä vessa. Sai. Laitan valoa. Täällä vessa. Täällä vessa. Ja moi. Täällä on vessa. Ja täällä pönttö ja nappit. Ja täällä pyyhet. Täällä soitut. Ja täällä pieni rasti. Ja tämä vessa. Ja tämä hieno vessa. Hep. Joo, tämä hotelli. Moi! Moi! Tässä on videolle. Muisti. Moi! Stop!